No niin, se on morjesta. Se on sitten joulut juhlittu ja meillä kyllä oikein lepposi joulu uskon kanssa. No siinäkö se luukko? Voi että. Siinä sai paketit kyytiä. Mut joo, paluu arkeen. On täällä studiolla. Siellä on osa bändin tyyppejä. Ikkunan toispuoli. Ja tarkoitus olisi rupea treenaamaan synttärikeikkaa varten tässä pikkuhiljaa. Ja olethan muistanut lipun nostaa. Linkki löytyy tuolta jostakin, niin ei muuta kuin lippoja ostamaan. Ja hei, semmoinen kysymys tässä kohtaa tulikin, että olisiko jotain tiettyjä biisejä mun soolotuotannosta, Mytikän tuotannosta, Stala & Son tuotannosta tai jostain muusta tuotannosta, mitä haluaisit kuulla synttärikeikalla 20. tammikuuta on The Rocksissa. Kommentoipa tuohon kommenttikenttään alle, niin katsotaan mitä voidaan toteuttaa.